Terve. Nyt alkaa sitten olemaan pikkasen jännää, kun tuossa on yhden päässä 50 ja tässä on kahden päässä 100. Eli jatketaan sitten tällä joulukalenteriarvalla ja nyt on sitten luukku 4, kun aukastaa. Että katsotaan nyt, mitä siitä tulee. Ja kiitoksia tosiaan fanille, kuka tuki mua tässä jouluaiheisessa videossa. Mutta ei mitään, aletaan raaputtaa. No, taas kävi sitten kämmi siinä. Ei ollut toi kamera päällä, mutta tässä neljännessä luukussa tuli toisessa, niin toi kirjekuori. Ja tässä on sitten kaksi kirjekuorta, eli 4 puuttuu enää. Ja sitten toisessa arvassa niin oli toi Suomen lippu ja niitä on sitten 2. Tämmösiä kämmejä käy, suokaa anteeksi. Taas kun mä olin tarkkana olevina, niin että nyt on kamera päällä, mutta ei tuu vanhuus yksi. Mutta ei mitään, niin jatketaan huomenna ja toivottavasti taas paremmalla onnella. Ja ei muuta sitten taas kun kiitos kun katsoitte ja palataan huomenna ja morjens.